No niin, tervetuloa vaan kaikille. Soin banaani tuossa noin, kun oli vähän nälkä. Kävin nimittäin kaupungilla pyörähtämässä ja siellä oli, ja menin mestolle ja sain tällaisen kassin käteen ja katsotaan mitä sieltä tulee. Ja sitten se valkoisen muovin napilla läpi vähän näkyykin. Tuommoinen, en tiedä mikä tämmönen lättänä. Erilaisia jätkiä. Svart. Mä oon oppinut lukea viime aikoina. Seuraavaksi. Tuommoinen. Mä oon aika pelottava, sillä on pääkalloja. Tosi paljon. Tai joku merirosvo juttu varmaankin. Sitten mikäs tää on? Siinä lukee jotain, mä en saa selvää, se on toi pallo edessä. Limited Colored Vinyl Svart. Nyt tuolla puolelle saa selvää ratsia. Onkohan se sama, mikä lukee tuossa? Mä en nyt saa oikein selvää, mutta tuolla puolella lukee ratsia. Hyvä. Taas tuolla toi Svart. Ja sitten tuossa on tommonen kuva. Nää näitä tällaisia ihme lättyjä kaikki. Ja siellä on erinäköisiä naamoja. Joku hymyilee tuolla. Semmoisia ilmeitä tuli siellä kannassa. Aika monen galleria suorastaan. Mikäs siinä sitten? V1234. V4 sikko. Ei kun ei ne pyöräile, kun niillä on tällaiset sadetakit päälle. Joo. Tommoset läpinäkyvät muoviset sadetakit. Mitä jos niin on varmaan rukanne keltaiset. Tai siis no ei nyt mistään brändistä, mutta sellaiset keltaiset vähän paksumpaa sadetakkeella, että hyvin tuolla tulee auto. Ja siellä on saksikäsi Edward tuolla. Aika jännää. Mitäs sitten? Jotain pientä vielä. Jotain pientä. Siellä on tuollainen Luranko on kirjoittamassa ylioppilaaksi. Tai siis se on itse asiassa kirjoittanut jo ylioppilaaksi, mutta se on yksinä jossain tuollaisessa öljylampun tai tuollaisen ihmeellisen, mä en tiedä. Arossa siellä se kirjoittaa. Tulee tällainen omppuvarjoksi tuosta noin, kun se on. Ja jännä, että se varjo tulee tonne päin, kun se lamppu on kuitenkin tossa noin. Tästä se varjo tulee niinku tonne päin, mutta mut elämä on mystistä. Ei voi kaikki aina ymmärtää. Mä oon ylipäätään aika huono piirtämään. Ja sama, että vaan siellä on 4 jätkää. Peililasit. Näkyykö se peilistä mittaa? Valokunnan etsikö saa tällä tarkennuksella selvää. Eikö siinä lukee X-ray 5, eli löytyy aurinkilasit, on röntgenlasit. Semmoisia on aina joskus ollut kaupassa, mä en ole koskaan ostanut, aika siistit. Ei tarvitse sitten jossain lääkärilläkään niin ottaa potilaasta röntgenkuvia, kun voisi vaan niin laseilla katsoa. Mä ei saisi potilaat säteilyä, se olisi näppärää. No mikäs tää nyt sitten on? Siellä on tommonen tauluseinältä, mistä tulee tommonen korvapuusta tai onko jotain rivoa. Lonkeroita menee. Tää on varmaan kuin japanilainen juttu, mehän tykkää niistä lonkeroista. Ei ole ketään muita, mutta tästä on puun juuria, mikä viittaa varmaan sitten jonnekin punapuihin ja jonnekin Pohjois-Amerikan ikimetsiin. Joo. Ja siinä on tommonen jätkä, spiritismi, tommonen jätkä, pilvivuori. Vaikean näköisiä kirjaimia, mutta kyllä siinä varmaan pilvi, tai pilvivuori, pilvivuori. En tiedä. Joo. Tiiä. Mä oon tässä paljon asioita, mä oon oppinut ymmärtää jotain, tiiä. Tommonen, mikä siellä sitten on. Siinä ei, tommonen siis ihminen on laitanut tosen kauniin kukan. Voi kukan, kaikki ei tykkää, mutta voi kukan, toinkin voi kukki. Tuosta nyt en saakka enää mitään selvää, mitä siinä lukee. Ja siellä on sitten auton pakoputket tai sitten jotkut muut putket. Vettä sieltä kyllä tulee, ehkä joku trikkikuva tai sitten on tosissaan jotkut putket, mistä tulee vettä. Joki. Joo. Mikäs siinä sitten? Jotain. Kovaa rasvaa. Ikuinen piina EP. Oho. Onko siellä paljon kaikkea? Hyvä. Muistaa hyvältä. Mikäs tää sitten on uhrijuhla? Mä annan sellaisen Nicolas Cage-leffan. Saman nimisen siellä oli, että oliko sillä hirveä, siellä oli kaikki naisia, jotka oli pukautunut eläimiksi, sitten Nicolas Cage hakkasi niitä nyrkillä pataa, mutta sitten se loput kuitenkin poltettiin. Se oli hauska elokuva, aina naurattiin. Sitten se oli kaikkea, tuli vielä joku tommonen. Siellä on kuva tuollaisesta, se on kaukosäädi ja sitten tommonen spiraali.
Joo. Mutta mä rupean varmaan kuuntelemaan musiikkia tässä näin seuraavaksi, koska tuolta telkkarista tulee mun lempiohjelma. Tai ei se mun lempiohjelma, mutta sieltä tulee toi. Pistäis tuosta musiikit päälle. Sieltä tulee toi Tartun mikki ja siellä on mun lempimuusikkoni Arttu Viskari mukana laulamassa tuolla. Näyttikäs Arttua? Se on tuolla oikealla alhaalla. Arttu tarttuu just mikkiin. No katsotaan, että Arttu laulaa. Kyllä. Mulla on tässä tämmönen piano. Se pitää virittää ekana. Pianon viritys on ihan tarkkaa hommaa. Saa soittaa ja laulaa mukana täällä, kun Arttu Viskari laulaa. Ei mitään, näihin kuvia, näihin musatunnelmiin täältä. Tähän.